sapere come sostenere il periodo attuale. Tanska herra on saatu lukumaisen päätökseen. Tanska kevät 10 000 suomalaiset lapset ja nuoret kesälaitumille. Koulut sulkevat kesäksi oveensa. Näin tulee turvallisella tavalla ja tällaisen fraaseen alkaa tänäänkin moni kevät puhe monessa koulussa ympäri Suomea. Ja sitähän tämä kevään viimeinen päivä monella tapaa meille on. Se on tuttua ja turvallista, se on täynnä perinteitä ja arvokkuutta. Ja silti, joka kevät, tämä tilaisuus on monelle myös jotain tämän muu. Se on lähtemistä pois siitä tutusta ja turvallisesta. Se on siirtymistä jonnekin vieraaseen. Se on uuden aloittamista, muuttamista. Siinä missä toiset, täällä nyt lukuvuotta päättävistä, lähtevät vain parin kuukauden ajaksi, palatakseen taas syksyllä takaisin. Mikäkinhan on tuttu ja turvallinen ajatus. Niin toiset lähtevät nyt viimeistä kertaa ja painavat tämän lukion ovet siis lopullisesti taakse, viimeistä kertaa kiinni. Se ajatus siitä lähtemisestä ja siirtymisestä uuteen on hieno ja huikea. Ja niin kuin nyt lakkipäässä istuvat ylioppilaat tietävät, olo on samaan aikaan vapaa ja jännittynyt. Jos tulevaisuuden suuntaviivat eivät vielä aivan valmiita olekaan, voi olla myös vähän pelottava olo. Jotain sellaista on siis sisällä, mitä nuoruus itsessään on. Ja jotain sellaista, mitä itse asiassa koko elämä parhaimmillaan on. Ennen kuin lähdetään joko lappiaisjuhliin tai sitten elämä uudelle poluille, on kuitenkin ollut perinteisesti aika kääntyä vielä hetkeksi katsomaan taaksepäin ja miettiä, että millainen se polku olikaan, mitä tähän johti. Mitä esimerkiksi tämä vuosi piti sisällä? Kun viime syksynä kokoonnuttiin tähän samaan saliin aloittamaan lukuvuotta, niin tiedettiin jo silloin, että tämä vuosi tulee olemaan Joutsan lukiolle uudistumisen ja muutosten vuosi. Se, millaisia muutoksia ja uudistuksia sitten lopulta tuli, mitä niistä seurasi ja mitä yllätyksiä vuodelle mahtui, niin ei tietenkään voitu kuitenkaan kaikkiaan tietää. Yksi odotetuimpia vuoden tapahtumia ja uudistuksia ja muutoksia oli tietysti uusien opetustilojen valmistuminen ja muutto niihin. Joulun aikaan avasi A-talo ovensa taito- ja taideaineille ja hiihtoloman aikaan kantoi lukiollekin muuttolaatikoita B-taloon. Ne avarat tilat, se valo, opiskelijaystävällinen oppimisympäristö, yhteisöllisyys, kokoontumispaikat, ne aiheutti heti ensimmäisenä päivänä riemunkirjoituksia. Ja tämän kevään aikana on ollut hieno nähdä, että ne tilat ei ole jäänyt pelkästään seiniksi, vaan ne on luonut myös sellaista uudenlaista yhteisöllisyyttä, lukiohenkeä. Ja niiden tilojen puitteissa ja niiden kehysten sisällä lukion kehitystä on hyvä jatkaa vielä ja jatkoa vielä tulevina vuosina. Toinenkin suuri muutos oli tiedossa jo aika lailla etukäteen. Sitä muutosta ei tosin toivottu eikä odotettu. Marraskuussa nimittäin Joutsan lukiota 10 vuoden ajan ohjannut ja luotsannut rehtori Seppo Degerman jäi pois johtotehtävistä. Ja vaikka eläkepäivät on toki ansaitut, niin olisimmehan kaikki mielellämme, että tänne Seppo on täällä vielä pieni. Mutta tänään Seppo on täällä taas mukana, niin kuin pitääkin. Ja toivotan hänelle edelleen antoisia eläkepäiviä. Ja kiitän vielä kerran työtoveruudesta, opastuksesta ja tuesta näiden kaikkien vuosien aikana. Muutosten lisäksi oli tosiaan vuoden ajalle myös yllätyksiä tulossa. Vielä syksyllä lukio teki tiiviisti yhteistyöstä Comenius-hankkeen myötä kansainvälisen kumppanuuskoulun kanssa. Ja kun se toinen osapuoli sitten vetäytyi projektista kesken matkan, ei se ollut ainoastaan yllätys. Oli se vähintäänkin keskikokoinen järjestys.
Koko hanke ulkomaan matkoineen ja suunnitelmineen vaarantui. Se, mitä sitten kuitenkin seurasi, ihan muutaman päivän sisällä, oli osoitus siitä, mihin tämä lukio pystyy ja on pystynyt aiemminkin ja pystyy tulevaisuudessa. Mukana olleet opettajat ja opiskelijat löysi jostain kuitenkin taistelutahtonsa, sinnikkyytensä ja ahkeruuden, joustavuuden ja luovan mielikuvituksenkin avulla projekti ei oikeastaan jatkettu, alettiin alusta. Ja se sai huipentumansa sitten huhtikuussa, kun iso joukko lukiolaisia lähti Lontooseen opintomatkalle. Toinenkin vuoden yllätyksistä liittyy kansainvälisyyteen. Jotsa lukio kutsuttiin edustamaan Suomea Strasbourgin Euroskola-päivään tammikuussa. Ja tämä matka antoi meille mukana olleille paitsi kokemusta ja tietoa Euroopan ytimistä, niin samalla se vahvisti sitä erittäin hyvää käsitystä meidän opiskelijoista, joka meillä oli ollut jo aiemmin. Sen matkan aikana me nähtiin, että lähtee Joutsan lukiosta opiskelijoita minne tahansa, milloin tahansa, kuinka haastavan tai vastuullisen tehtävän paljon tahansa. Me voidaan luottaa, että se tehtävä hoidetaan. Joukossa siellä Strasbourgissa oli opiskelijoita, joukko opiskelijoita. Oli vastuullisia, avoimesti halukkaita oppimaan toisista kulttuureista. Ja mikä tärkeintä, halukkaita myös jakamaan jotain itsestään muille. Nämä samat ominaisuudet ei ollut vain mukana olevien ominaisuuksia, vaan koko lukion yhteistä omaisuutta. Jotta lukuvuosi koulumaailmassa sujuisi, jotta aina vuosittain päästäisiin tähän päivään asti, jotta lukio voisi kehittyä ja vaikuttaa positiivisesti myös niihin ihmisiin, mitä meillä ympärillä on. Me tarvitaan näin kuitenkin tukea ja kumppaneita myös ulkopuolelta. Nyt lukuvuoden päättyessä kiitän Joutsan kuntaa siitä tuesta, jonka se meidän toiminnalle osoittaa. Joutsan yhtenäiskoulua, joka on meidän arjen kumppani täällä päivittäin. Kiitän meidän lukuisia yhteistyökumppaneita ja sidosryhmiä Joutsassa ja lähialueella. Ja kiitän huoltajia, jotka on osoittanut sekä tukea että kiinnostusta meidän työtä kohtaan lukuvuoden aikana monin tavoin. Luonnollisesti kiitokset tästä lukuvuodesta kuuluu myös koulun henkilökunnalle, opettajille ja kaikille opiskelijoille. Tänne on ollut mukava tulla töihin päivä toisensa jälkeen. Henkilökohtaisesti tämä on ollut minulle poikkeuksellinen vuosi. Muutoksia ja yllätyksiä on ollut. Kiitokset myös omasta puolestani kaikesta siitä tuesta ja hienoista hetkistä, mitä täällä olen saanut. On mukavia muistoja, mukavia kokemuksia. Niistä on hyvä ottaa tukea tulevina aikoina, kun niitä muutoksia ja yllätyksiä varmaan vielä elämän polulle tulee. Lukuvuosi on nyt sitten miltei ohi. Ja nyt on aika sitten juhlia ja juhlistaa erityisesti niitä, joille tämä päivä on yksi elämän merkkipäivistä. Tänään Joutsan lukiosta on saanut Valpolakin 22 ylioppilasta. Tänään on erityisesti teidän päivä, teidän juhla, teidän ruusut, teidän lahjat. Kun te tulitte tänne 3 vuotta sitten, jo etukäteen tiedettiin, että tulee poikkeuksellinen ikäluokka. Keskustelua herätti, että me saamme poikkeuksellisen pienyyden. Kun koulu alkoi, hyvin nopeasti selvisi, että olette te kuitenkin poikkeuksellisia monessa muussakin mielessä. Eeva puhui ja sanoi sellaisia sanoja kuin yhteistyö ja avoimuus ja iloisuus. Se, mikä on ollut teidän ryhmän ja leimaa, on ollut kyky ottaa opetusta ja ohjausta paitsi opettajilta myös toisiltaan. Te olette tukeneet toisianne, että olette tukeneet opettajilla, te olette antaneet paljon, te olette saaneet paljon. 3 vuoden ajan te olette keränneet täällä omaisuutta, joka on kestävää ja arvokasta. 3 vuoden ajan teitä on opettanut ja ohjannut siis opettajat, mutta myös kaikki muut henkilöstö.
te olette olleet valmiit ottamaan oppia ja kokemusta kaikesta siitä, mitä täällä on tehty. Te olette muokannut ja rakentanut maailmankuvaa, ajatuksia, arvomaailmaa. Ja nyt kun te siirrytte täältä sitten uusiin vaiheisiin, teillä on eväät ja valmiudet jatkaa itsenne kehittämistä. Toivon, ja itse asiassa tiedän, että te osaatte ja haluatte käyttää sitä pohjaa, jonka te olette täällä saaneet, vain parhaisiin tarkoituksiin ja vahvistatte sitä edelleen. Päämäärä teillä oli arvokas, saavutus oli hieno ja ansaittu. Tästä on hyvä suunnata eteenpäin. Onnittelut vielä kerran teille ja kiitos. Thank you.